Perola, Tuomainen, Lindgren, Laine. Ja Patrik Perola 19.4, Tuomainen Petri 20.0, Lindgren 22, 22.7 on Laineen aika. Perola 19.4, Tuomainen 19.7, Lindgren 20.0, Laine 21.9. Tuomainen Petri on lyönyt 19.3, mutta Patrik Perola vastaa 18.9. Sitten Lindgren 19.7, Laine 21.9.
Mulla on aika laajainen jukka vielä. On keskeyttänyt, eli kaikki liikkuvat maalissa. Tämä lähdön voitti Patrick Perola 18,98. Tuomainen Petri 35, Lindgren 19,50. Ja Jukka Laine 121,8. Viisto lähtö lähettäjälle. Me kuultahan se tietysti on jotain soitu. Kohta 2 minuuttia. Perola, tuomainen Lindgren, Laine. Ja Petri on 1,2 sekuntia kärjestä. Nyt on enää 1,1. Kolme puoli ajettu. Perola, tuomainen, Lindgren, Laine. 1,4 sekuntia on ykkösen kakkosen välinen ero. Sitten kai Lindgren on jäänyt jo kierroksen. Thank you.
Perola, Tuomanen, Lindgren, Laine. Ja ykkösen kakkosmeron 2 sekuntia. Tai Lindgren ja Anula sitten kierrottelee. Kuusi minuuttia ajettu, 2 jäljellä. Perola, Tuomanen, Lindgren, Laine. Ja 1,5 sekuntia. Ykkösen ja kakkosen välillä. Seitsemän minuuttia. Kolme sekuntia on Petri jäänyt Perolle. Puoli minuuttia. Ei ole enää mitään ajoaikaa, kun nyt ollaan maaliin. Kaikki autot maalissa. Voittajana Patrik Perola. Toisena Petri Tuomanen 0,592 perässä. Lindgren seuraavana ja Jukkalainen sitten seuraavana.